No niin, ja nyt jatkuisi taas tää meidän Minecraft-seikkailu, ja nyt olisi tarkoituksena tehdä se farmi. Farmi täytyisi nyt tehdä. Niinku ruokafarmi. Hain vähän perunoita ja tää on tämmönen pikkuinen perunafarmi. Tehdään omia perunoita. Voi kuinka nää kasvaa nopeasti. Tuommoinen yksi tuommoinen. Noin. Tässä jyviäkin täytyisi vielä hakea. Haetaan muutama jyvä täältä ja mitä kun mä löydän niitä, aina näistä ruohoista saa sitä. Lähetäpäs tähän metsään vaikka etsimään. Noin. Nyt tuli 3. Näin pitää tehdä, että saa jyppi. Nyt tuli 5. Mä antan saada joku 10. 10 täytyy saada. Heittämään. Mä otan 15. 20. 20 jyviä täytyy saada. Niin paljon pitää saada. Creeper. Hello. Jätkä. Tänne mukaan. Oi kun täällä on paljon jyviä. Pitää vielä 20 saada. 20 jyvää. Mä tää rehti se kriippi, jota tässä on. Noin. Sitten tänne alaspäin. No 11 tunnusta. Hämähäkki meinaa sulla mun kemppu. On aika vaikea puhua saman aikaan kun pelaa. Nyt tuli. Voi vitsi, yökin alkaa tulla. Nyt on pitää tulla kiirettä. 17 vielä. Säälittää semmoista. Lammas. No. Mikäs siellä menee zombi? Siellä meni zombie. Vielä yksi. Nyt vielä niitä on siellä. Mähin aika myöhään pihalle. Tää on pelottava metsä! Kummitusmetsäkriipperi. Mä löysin sitä samaa aikaa kuin se jäi. Anna mulle jyviä. Anna mulle jyviä nytte! Mikä niin? Täällä on zombie. Joka nyt tarpeeksi. Nyt tuli tarpeeksi, nyt ei let's go. Let's go. Und let's go. Missä mun koti? On nyt yksi ylimääräinen.
Kilpi. Mä muuttaa enemmän mun kotiu. Tässä on se ongelma että... Vitsi, missä se? Mene jo pois. Vittu! Näin on, kun ne kannetaan yön alta pois, yön pois, niin sitten me jatketaan. Noin. No sitten takaisin. Näin on vielä kasvaa. Kuinka kaukana mä olin kotosa? Jossain täällä. Kunnes pitkällä mä oon tää. Jee, tavarta heti mun alapuolella. Skeleton näköjään katosi. Noi, nyt kaikki. Pitää vielä kaikki paikata. Kaikki tavarat on tallessa, täällä on vielä muutamia. Noi. Ordina tavarat ja kaikki on kunnossa. No niin, nyt kivetään meidät tänne ylös. Noin. No niin, ja sitten jatketaan. Missäs ne jyvät täällä? 22 jyvää. Joo, mitä persettä. Ja sitten. Vittu, miksi tulee kannus? Noin. No niin. Nyt meillä olisi tässä farmi. Noin.